Joo, tässä taas. Venäjällä tuo kotiväkivalta on aika karu suuntaan mennyt. Ja laki ei ole kovinkaan, no mitä sanon, innokkaasti käynyt tätä kotiväkivaltaa kimppuun sinänsä. Tässä on sinänsä aika hienoja otsikoita, että tällaisia lakeja hyväksyt kohtuullinen vaimon lyöminen ja väkisin ottaminen on avioliitossa sallita. Eli että Dumassa on vähän mielenkiintoinen tulkinta tästä, että tämä perheväkivalta on aika karua. Tässä on lain mukaan, jota ei ole sanomista, jos mies pieksää vaimonsa tai kumppaninsa kerran vuodessa. Tulee vasta kai vakavampi, jos menettää tajunnan tai no, luita murtuu. Joo, aika karua. Tässä on niinku arviokin, mitä oli aiempina vuosina, että yli 10 000 naista kuolee vuosittain Venäjällä perheväkivallan seurauksena. Ja hallinto ei tietyllä tavalla tee mitään. Tai mikä tässä kuplassa on, ettei se halua, että näitä syytetään. Onko sitä liikaa ja poliisin resursseja meni siihen? Vai onko tässä se, että yritetään saada syntyvyyttä nousee, että ne säilyisi niin kuin väkisin aviopuolison alaisuudessa tai niin päin pois. Mutta tässä on, kun tällaista väkivaltaa hyväksytään tai muita, että tai ei tehdä mitään. Siinä on ongelma, että niin, sitä tulee lisää. Mutta nyt on, jos haluatte hienon salaliittoteorian tällä tietyssä tapauksessa, nyt on tullut ongelma, koska nämä naiset alkaa tappaa näitä puolisoita. Tai tässä yksi tapaus, mikä on tämä kuuluisa, tyttäret surmas isänsä. Ne surmas sen väkivaltaisen isänsä ja se levisi julkisuuteen sinänsä. Tässähän oli, että oliko ne nyt alle 20-vuotiaita ja yksi 17-vuotias siinä, että ne oli just siinä sinänsä. Ne meni sen makuuhuoneeseen, pippurisumutteita ja veitsellä ja vasaralla aseistautuneilta ja no, päätti se elämä. Tässä oli se, että tämä oli väkivallalla hallinnut jo pidempään tämä mies sinänsä ja muita vastaavia. Jotkut sanoivat, että se oli jäänyt sen, mitä sen vaimon pois uhkaamalla, no, että se tappaa siitä tai tyttöjä tai muita. Eli lapsia tyrannisoi, no, kaikilla mahdollisilla fyysisesti, henkisesti ja no, kaikilla muullakin sinänsä. No. Ja tämä tyttöjen äiti oli paennut oikeasti, koska se oli uhannut tappaa tyttärensä, jos hän ei lähtenyt. Että aika karua sinänsä. Ja ne tyttäret surmassa isänsä. Tässä oli alun perin se, että syyttäjäkin katsoi ja oikeusistuinto, että no okei, tämä oli aika karu tilanne. Tästä oli, naapurit oli ilmoitellut jo ties kuinka monesti, ei ollut mitään tapahtunut ja nyt tällainen tapahtui. Eli tässä olisi ollut ehkä, jos saanut aika lieviä tuomioita ja tuomari olisi luultavasti antaa niille luultavasti joku, no, tietynlaisen, jos päässyt hyvällä käytöksellä pois varmaan muuta vasta. Syyttäjäkään ei ollut kovin innostunut tässä, että no, jonkinlaiset syytteet vaan laittoi, mutta siinä. Mutta sitten jotain muuttui. Ja nyt tuleekin hieno salaliittoteoria, jos haluatte. Niitä on ruvennut vähän pelottamaan se, että mitä jos tämä alkaa yleistyä. Tämä laittokin hienon esimerkin osalle ihmisistä Venäjällä. Mitä jos se on oikeasti pahoinpitelee helvetin pahasti, puoliso, ja sitten me surmataan se. Ai ja sitten jos tuleekin lievä tuomio, ja vankilaan mennessä, niin, okei, puoliso ne pahoinpiteli, joita päät muut vangit, ja voi ajatella, vanginvartijat ajattelee jossain määrin ehkä myöhässä, tosiaan en tiedä minkälainen Venäjän vankilat on yleensä, mutta voi olla kuvitella ainakin, että olisi sellainen tilanne, että okei, toi oli, no, sen puoliso pahoinpiteli, ja no, teki karmeita asioita koko se elämäajan, nyt se surmasi sen, no, annetaan nyt olla jossain määrin rauhassa, ja yhteiskuntakin suhtautuu myötämielisesti, että koska yleisimmin ei tykätä ehkä niin paljon väkivallasta, tosin aika paljon sallitaan sitä, niin tässä tapauksessa niin hyväksytään se. Ja ehkä tämä on ruvennut vähän pelottamaan nyt vallassa olevia sinänsä, että mitä hemmetti naiset rupeaa vastustamaan. Ja päättääkin olla, okei, ei saa oikeutta yhteiskunnalta, se tuntuu hyväksyvän tämän pahoinpitelyn ja kaikki muut vastaavat. Ja jossain tapauksella jotain pahempaakin. Okei, minä pistän sitä miehestä hengen pihalle. Sitten saa lievän rangaistuksen ja voi mennä ja niin päin pois. Ehkä tämä on ruvennut vähän pelottamaan. Osa valtaa pitäviä niin. Niin, me laiminlyötiin naisten suojelu ja muita vastaavaa perheväkivalta, mitä lapsetkin joutuu kokemaan ja muita. Ja nyt tällaisia tuloksia tulee. Nyt täytyy antaa hemmetin äkkiä rangaistus kai sinänsä, ettei vahingossakaan tuu sinänsä, että
tällaisia itsepuolustustapauksia, että no, en mä tiedä, onko tämä nyt millä tavalla, olisiko tämä itsepuolustus vai ei. Tämä onkin mielenkiintoinen tilanne. Suomessakin olisi varmaan mielenkiintoista nähdä, millä tavalla tämä kategorioitaisiin. Eli tässä onkin Venäjällä nyt mielenkiintoinen. Kun väkivalta oli hyväksytty ja ajateltu, että antaa nyt hakata puolisoita ja muita, tai lapsia. Joo, lapset palauttaa jossain määrin, tai vaimo, tai palauttaakin palveluksen. Tietysti sen on saatava henki pois, sen täytyy tasoituksen vuosta, ne ottaa apuvälineitä käyttöön. Ja niitä on Venäjällä saatu keittiö, jos tähän löytyy kaikenlainen tarvekalut ja muut vastaavat. ja muuta vastaavaa. Eli tässä on aika mielenkiintoista. Väkivalta on mukavaa siihen asti, kunnes sitä rupeaa itsekin saamaan vastaan. Eikä se oikeasti alkaa pelottaa tässä vaiheessa joitain valtaa pitäviä tai muita yleisesti. Jos pahoinpitelee, voi olla, että se henkilö, jota pahoinpidellään, saa joku päivä tarpeeksi. Ja päättää, että tässä oli se, mun on pakko puolustaa itseäni, muuten mulle käy huonosti. Puolustaa lapsia, sisaruksia ja muita vastaavaa. No, miten se sanotaan? Sitä, mitä kylvät, sitä niität. Tässä kaikki. Jatko.